Moikka taas kaikille ja tervetuloa Wubuu TV:n pariin. Tänään olisi jälleen luvassa pussien avausta. Mutta arvatkaas mitä, satuin nimittäin löytämään kaupasta näitä vanhoja Lego minifigures pusseja, sarja 16. Availinpa näitä pusseja silloin taannoin, mutta enpä onnistunut saamaan niitä kaikkia hahmoja. Tuttuun tapaan minulla on jälleen kaksi pussia, ja sieltähän tuli puuttuva hahmo. Kuka hän mahtaa olla, mutta mennään sitä ennen katsomaan, mitä muita hahmoja tästä setistä löytyi. Vilautanpa pikaisesti tätä hahmovihkosta. Tämä kyseinen sarja sattui olemaan yksi näistä suosikeistani. Tässä oli niin monipuoliset hahmot. Olenkin tainnut käyttää näitä hahmoja suurimmalla osalla videoistani. Katsotaanpa sitten vielä tuonne kääntöpuolelle. Sieltä löytyi ainoastaan parin hahmon ohjeet. Ai niin, mutta kukas sieltä nyt tuli? Hahmo numero 6, vaeltaja. Tältä vaeltajalta löytyy kääntöpää. Pään voi kääntää ympäri vaikka silloin, jos hän on eksynyt. Tämä hahmo nauttii suuresti luonnossa oleskelusta, sillä silloin kun muut katselevat televisiota tai laittavat videopelit päälle, hän käärii makuualustansa auki. Tämä kaveri nauttii tosiaan erämatkailusta. Hän valitseekin polut, joilla muut eivät ole kuljeskelleet. Mukaansa hän ottaa tietysti kartan ja kompassin. Hän taitaa tietää aika hyvin ilman suunnat. Tätä eränkävijää ei masenna mikään. Satoipa sitten taivaalta vettä tai tulipa sieltä sitten salamoita. Ei, vaikka hän olisi ötökän puremien peitossa. Tai vaikkapa eksyisi. Siltikin hänellä on huikean hauskaa. Mutta on silti yksi asia, josta hän nauttii vielä enemmän kuin yksin vaeltelusta. Nimittäin siitä, jos hän saa seuraa patikkaretkilleen. Niin, onhan se aina mukavampi jakaa kokemukset jonkun kanssa. Laitetaanpa tälle retkeilijälle iloiset kasvot. Tämä kaveri on valmiina matkaan. Kompassi ja kartta käteen. Mietinpä vain tässä, että missähän tämä kaveri yöpyy. Ehkä sitten taivasalla, koska häntähän eivät ne ötökän puremat haitanneet. Tämä hahmo vaikutti mukavalta tyypiltä, mutta mikä hän on seuraavan hahmon laita? Se selviää tuota pikaa, kun saadaan pussin suu auki. Ja katsotaanpas, mitä sieltä löytyy. Taitaa olla jonkin sortin selviytyjä tässäkin kyseessä. Hän on hahmo numero 2. Aavikko soturi. Jos tuo äskeinen kaveri tunsi nuo eräpolut kuin taskunsa, niin tämä kaveri tietää kyllä aavikosta kaiken. Itse asiassa hän tuntee jokaisen hiekan jyvänkin. Monet niistä jopa nimeltä. Sangen outoa. Hän on se, joka tietää jokaisen dyynin alla sijaitsevan vesikätkön. Tai se, joka löytää kuolettavien hiekkamyrskyjen läpi, vaikka se olisikin mahdotonta. Hän selviää polttavan auringon alla vaikka skorpionin pistoista, sillä mukanaan hänellä on tuo miakka. Sen voimin hän selviää. Tämä kaveri on aina valmis sukeltamaan outoihin tilanteisiin. Se viekin hänet usein vaaraan, mutta voi se johtaa hänet myöskin palkintoon. Kuten silloin, kun hän sattui löytämään muinaisen Amset-Raan kirotun haudan. Ja taisteli mahtavaa kivistä pillerin pyörittäjää vastaan. Niin minkäkö vuoksi? No, voittaakseen unohdetun faaraon aarteen. Aikamoisia hahmoja, eli hahmot 6 ja 2. Vaeltaja ja aavikko soturi. Tässähän olisi oiva parivaljakko. He voivat lähteä vaikka aavikolle tai metsään. Selviytyminen on nimittäin taattua. Kiitos kun katsoit videon ja toivottavasti tykkäsit. Nähdään jälleen. Moi moi!